Tänään rikotaan paskapuhelin. Toimiva puhelin. Näyttää vaan vähän paskana. Ei tän tolleen. No ei sen. No vittu. Pudota! Oi vittu, osuko se? Oho. Ei tän tullut mitään. Ei jumalauta. Tää ei oo totta. Mitäs muulla sä voisi? Saatana. Nyt minä vitu kusin. Ei se nyt noin meri. Menikö rikki? No ei. Aivan unelma. Toimii kuin unelma. Toimii kuin unelma. Vai ei kun oho näyttö näkyy nyt paska. On se... Mä kyllä olemaan puukon läpi. Tää vähän nyt... Meni paskaksi vähän. Olkoon se. Joo. Anna mulle. Tuu paskakasa. Maksa 110 €. Älä nyt vittu, älä saatana hulikaan. Ei se vittu. Okei, hakkas. Ei saa tällä. Noniin, nyt katsotaan. Puukaupalla seuraava. Älä tyttää, älä panikoi. Toimii ihan varmasti. Unelma. Noniin. Noniin. Okei, voit lopettaa. Mitä voi? Jumalauta, näyttö aivan paskana. No ei se ole. Se oli ihan hyvä. Puhelin toimii kuunnelma, mutta näyttö vaan on aivan paska. Olisiko se vasara? Vasara? Mikä vitun vasara? Ei jumalauta, mä muuten keksin. Julle, katso sitä. Jos tää ottaa vieläkin kosketuksen. Hassu. Oi jumalauta, no... Oi saatana, nyt meni näyttö paskaksi. Nyt meni kyllä paskaksi. Toimiiko? Tämmönen on Samsung Galaxy Core Plus. Puhelin on unelma. Käyttäisin mieluummin kapulaa täältä. No niin, toimii. Näyttää vähän halvasta. No vähän. Tiputaanko uudestaan? Vittu väliä tällä. Jos me tiputaan uudestaan. No niin, toimii. Varo!